Maailmankaikkeuden kannalta on siten aivan yhdentekevää, jos pikkuplaneettaamme kohtaa onnettomuus. Minäkin olen kuullut huhuttavan pyrstötähdestä. Pyrstötähdestä! Voimme havainnoida sitä vielä 2 päivää. Olen niin jännittynyt. 2 päivää! Pyrstötähti on täällä! Viimeinen tuomio lankeaa kaikkien meidän päällemme. Se tulee! Se on huono ennen. Turvaan. Se on kummitus! Avaruudesta laskeutunutta nokea. Minua vietettä! Enää 35 minuuttia. En pysty järjestelemään postimerkkiäni tässä hullujen huoneessa. Minä olen väsynyt ja nälkäinen! Iskut ovat hyvin myrkyllisiä! Typerä nainen. Minuutti jäljellä. Katastrofi. Ulkona on hyvin pimeää, emmekä tiedä mitä vaaroja siellä vaanii. Jos amme halkeaa, meille tulee pulmia. Niin, ei enää pitkiä sunnuntai-kylpyjä esimerkiksi.